Valona hyvinvointipalvelut on se kokonaisuus, mihin tämä lastenkoti kuuluu, ja lastenkodin lisäksi on myös muita hyvinvointipalveluita. Tämä DigiSote-hanke tuli sillä tavalla ajankohtaiseksi meille, koska niin, tämä on kuitenkin sitä tulevaisuutta, jota kohti ollaan menossa, ja nytkin me on huomattu, että jo meidän asiakaspiirillä on ehkä vahvempi osaaminen tämän digitaalisen laitteiston osalta kuin esimerkiksi meillä työntekijöillä. Me on tässä pilotoitu tämmöistä asiakasyhteistyötä kahdella eri tasolla. Meillä on tämmöinen viranomaisyhteistyö, jota on hoidettu tämmöisen Skype-neuvottelun kautta. Mutta se on aika jäykkä alusta. Ajattelen sitten niin kuin nuorten kanssa tehtävää työtä, niin kyllä me on ajateltu sitä, että me ruvettaisiin ehkä tämä WhatsApp-puhelua käyttämään sitten nuorison parissa, koska se WhatsApp on nuorisolle paljon tutumpi alusta. Kaikkinensahan tämä pitää ajatella siten, että tämä digitaalisuus on lisäarvo, että se ei voi olla se itseisarvo, vaan kun puhutaan kuitenkin tämmöisestä sosiaalisesta verkostosta ja sitten tästä työn laadusta ja luonteesta myös, niin kyllähän se ihmisen kohtaaminen on se tärkein juttu näin face to face. Sehän tuli lähti täältä silleen, että klubi, tänne Eetun klubilla on mielestäni tuon tabletin, sitten niin kuin, että voivat täältä niin kuin soittaa meille asukkaille, että minäkin asun eri puolella, mä vaan käyn tässä ja on tälleen, niin saa niin kuin näkee sitten. Melkein päivittää tabletin ääressä, kun kotimeen, niin on sen ääressä, että ensimmäisenä kurkisin välillä sähköpostin ja sitten katson, onko kavereita paikalla tai muuta, niin sitten on niiden kanssa laitan viestiä menemään ja joskus WhatsAppin kautta soitan frendeille videopuhelua. Ei ainakaan mulla, mä oon ainakin ollut ihan tyytyväinen. Siitä on paljon ollut apua monessa suhteessa, että niinku pystyy asioimaan sitä kautta. Tänä päivänä kaikki on melkein, sanotaan, netissä on melkein kaikki tänä päivänä, että se on melkein, se on hyödyllinen laite.